Minä en munasta välitä. Minä olen niin vanha. Munat pitäisi panna verolle. Varsinkin vanhat. Sinä kuuntelet TV-tuolistas minun paskasta ääntäni. Ja olet aivan liian laiska, jotta kanavan toiselle kääntäisit. Vaimollasi huudat tuo sitä kaljaa. Eihän tätä kestä selvinpäin. Heitäpäs rääpäle sieltä TV-kuuluttajalle pullo kaljaa. Uskallappas mennä kääntämään kanava toisella, niin turpaan tulee, että lätty lätisee. Tämä ei ole mikään naurun asia. Sinähän et mua määrää. Patterson! Ja nyt on puheenvuoro syytetty. Uunihuttu ja kesäkeitto ja kastemadot on parasta, mitä ihminen voi syödä kesällä. Polkupyöräily on vänkää, koska sillä pääsee eteenpäin. Uropaketeissa on hyviä keräilykuvia, joista voi tehdä kirjan. Osaan kaikki rautatieasemat ja juna-aikataulut kastematojen ja kalalajien ohella ulkoa. Milloin lähtee seuraava juna Keravalle? 11.44. Sukevalle? 12.40. Riihimäelle? 13.0. Kakolaan? 14.45. Turku-Tukholma-lautalle? 16.45. Tai, nyt tuli kiirus. Hyvää iltaa. Otamme ensiksi kaikkien odottaman jalkapallotuloksen 2-0. Saimme juuri puhelimitse tiedon, että 2-0. Ja huumeiden käyttö on lisääntynyt räjähdysmäisesti varsinkin vanhemman väestön keskuudessa. Vanhainkodissa pelätään nyt vahvojen huumeiden saapumista, ja erityistoimittajamme Mungo Sandler on käynytkin sitten vanhainkodissa tutustumassa tähän uuteen kansaamme riipivään ongelmaan. Poliisin kaipaavan 68-vuotiaan Ville Horttanaisen johtama huumeliika on siis todellakin tuonut vahvat huumeet keski-ikäisten ja vanhemman väestön ulottuville. No niin, Jaska, tutustuta kaveris kämppään ja tulkaa perässä, menemme yläjuoksulle. Panepa reppus tuohon petipaikkaan. Se on siinä mun naapurina. No sehän on mukaan. Joo, pannaas palaamaan. Hala. Kai se piippua polta. Joo, mut kai ei sattunut tulemaan mukaan. Ai, no, saat tämän mun vanhani sitten. Jaa, no, ota sentään tää uusi. Se on moderni piippu, joo. Ja siinä on jo Horttanaisen kessukki, juu, valmiiksi. Tekee muuten polvetin hyvät kessun, mutta hiostuttaa vähän liikaa, ettei niissä oikein voimaa. Mutta maku, se on. No mikäs sulle tuli? Kyllä niissä tuntuu voimaa olevan kanssa. Ai joo. Rikospoliisi on päässyt Horttanaisen liikan jäljille, mutta joutuu vielä etsimään lisää jahtolankoja. Liikan laajuuden vuoksi huumeita virtaa maahamme ympäri maailman. Joo. Mutta nää Horttanaisen kessu parani, kun sä panit omat kessus sekaan.
on kyllä hiukan moderni seko. Mitäs sun keskus on? Virginia vai Tofta? Henrik Leite. Tofta. Ja siltä se maistuu. Ihan kuin olis sikaariin seassa. Moderni haju. Ei, mutta nyt mennään maahan. Meillä on huomenna rankka päivä. Lääkintöhallitus haluaa varoittaa eräästä poltettavasta lajista, joka vaikuttaa varsin vahvasti munuaisiin tuhoisin seurauksin. Valehtele! Täällä jälleen puolueiden sivistyslörtti. Mukana ovat tällä kertaa kokoomus ja Holgerin Tersu turskat sekä kokoomusnuoret eli kapiaisten kakarat. Ja tervetuloa tänne kokoomuksen nuorten ilkkojen näpertelylörttiin, vaikka täällä me emme kyllä pahemmin näpertele. Meitä ei kiinnosta sontakikkari kynnen alla. Meidän päämäärämme ja suuntaviivamme ovat laajoja ja koko maailman kattavia. Tässä on valikoitu joukko kokoomuksen nuoria ilkkoja. Minä olen Lothar Läskipää, EVP-upseeri, ja minä koulutan näitä nuoria ilkkoja pukeutumaan omaehtoisesti, vapaaehtoisesti, tyylikkäästi, oman mielensä mukaan. Ja sitten muutamia perusharjoituksia, joista tämä tuttu ja tunnettu asento, lepoo, asento, lepoo, asento, lepoo. Näin tämä käy myöskin nuorelle Ilkalle tanssiharjoituksesta paremman treenin puutteessa, ja sitten me kiinnitämmekin huomiota näihin pukuihin. No, tässä on erittäin tyylikäs hattu, muistuttaa minua Texasista, jossa muuten neekerit ja kommarit ei juhli. Ja seuraavana on sitten tällainen enempi juppa, tämä asuste, näitä tällaisia tapaa. Hyvä kaveri ravintolassa, heitä mahtuu sinne 700 miesten vessaan. Sen verran on sopuisaa sakkia. Ja sitten tässä meillä on Pohjois-Pohjanmaan nuoriso-osaston johtaja, 57-vuotias Rupertti Vähäaivo. Hyvää päivää. Näin Rupertti nyökkäsi. Sitten tässä on meillä tavallinen pörssihaitari, joka näette tämän, yksi nappi oli irti ja se ommeltiin kiinni, vai miten se laulu, mikä hymyilyttää? Silloin kun minä sanon, että ollaan hiljaa, niin silloin ei munakaan värähdä, nimittäin silmämuna. No tämä on tätä hurttia kokoomuslaista huumoria. Sitten meillä on tässä selvää upseeriainesta. Näin vähän sieltä taustalta katsotaan, oikein tyylikäs Hanu. Juu, ei muuta kuin rodun jalostukseen. Ja seuraavaksi meillä on tässä tämmönen mies on? Kuulkaas nyt. Mitä? Pitkä tukka, eipäs mennä. Näytetään oikein tällainen rasvisletti. Tänne on tullut, taitaa olla sitä rokkariporukkaa. Täällä ei nuorissa ilkoissa nimittäin hipit juhli. Ja sitten seuraavaksi me kajautammekin nuorten ilkkojen tämän tunnushuudon, joka antaa teille sitten voimaa sinne kotikatsomoihin seuraavaa sotaa odotellessa. Elikkä koti, uskonto ja uusi puku! Sussipari. Lautta! Suomalainen, ruotsilainen, norjalainen, chililainen, etelä-afrikalainen, kanadalainen, amerikalainen istun yhden murhaiden pesä. Vettä iso kassi jengi. Suomalainen voitti. Minä kun en usko. Hyvä.
Hyvää iltaa. Tahdon rakastella sinua. Tahdotko sinä minua? Katso syvälle silmiini. Kosketa mua joka paikkaa. Kun me rakastelemme, jumalatkin vaikenee. Ja turvannut. Jönsse, turpa kiinni nyt, täällä on lähetys päällä. Avaa porttis puutarhaasi, minä tulen kuin sade, joka tuntuu vain jatkuvan tällä viikolla melko loistelijaana. Kyllä. No niin, odottelemme tässä ulkoministeriämme, joka on saapumassa Reykjavikista ulkoministeriökokouksesta, ja sieltä hän saapuukin. No, päivää, herra ulkoministeri. Voitteko kommentoida, mitä keskustelitte Reykjavikissa? Kantani on sama kuin hallituksen kanta. Te ette ottanut siis mitään omaa kantaa? En kommentoi. Se tällä kertaa. Kiitoksia, herra ulkoministeri. En kommentoi. Näin riepotellaan ulkoministeri Porikka, joka on kaikkensa antanut Suomen kansalle. Arvaa mitä? En arvaa. Minäpä tulin justiinsa Reykjavikista. Arvaappa, mistä siellä puhuttiin. No mistä? Riehkuna kiehkunasta ja pömpelipompelista. Mitäs ne on? En minä tiedä. No täytyy lähteä kertomaan Kalelle. Ei, mutta Kale oli mukana, niin täytyy lähteä kertomaan Korpalle. Pömpelipompeli. Kiehkuna, kiehkuna. Ehtoota. Ja ehtoon jälkeenkin siirrymme taas filmimuvin pariin. Niin, hyvää iltaa, rakkaat TV-katsojat. Tänään näemmekin mestarielokuvan, Mauri Pöyräsen mestariteoksen, Elvis lähikaupassa. Tässä elokuvassa on käytetty vähän näyttelijöitä. Siinä on mukana kauppias, makkara, tyttö ja Elvis. Ja sen takia tämä elokuva onkin pienimuotoisena teoksena Neron leimaus. Ainoa, mikä tässä elokuvassa hieman häiritsee, on merkkituotteiden lukuisa näkyminen ja sponsorointi, tietenkin, mikä näin nykyisenä kaupallisena aikana on kirottua, sanotaanko suoraan. Mutta tämä on Pörösen teoksista pienimuotoisin, surkein ja älykääpiömäisin. Sen takia tätä elokuvaa ei olekaan koskaan aikaisemmin esitetty missään, eikä tulla luultavasti tämän jälkeenkään esittämään. Karmeita hetkiä nyt sitten vaan Elviksen ja lähikaupan rumillus hirvittävän tyttären kanssa. Niin, toivotamme katselijoille hyvää ja antoisaa elokuvailtaa. Se, onko Elvis yksin tänä yönä vai makkarapötkön kanssa, näemme kohta. Onko sulla hiiri tietoa, mitä tänään puhut? Ei mitään. Eikö kunkku antanut mitään viestiä? Ei, oli kovin vaitilija sillalla. Taisi olla niin mömmöis, että ei saanut kieltä liikkumaan. Se kusi housuissa, kun se katsoi Batmania siinä. Sehän oli, joo, se oli kyllä. Batmanin aikana kuset housussa. Joo. Mikäs se pinguaimma oikein oli? Oliko se ihan jostain kuusta tipata? En mä tiedä, se oli kuin telkän pönttö saatu. Jotain videohan ne väässä koko yön siellä huoneessa. No, niin, kuhina oli kauhean. Joo. Tähän se Elviskin niillä videoilla tekee. En tiedä. Näkö se joku leppan vääntö? En tiedä, kun ei pysty kattoo kuitenkaan, kun sammahtelee aina kesken ohjelmiin. Se nainen oli kuin kreikkalainen samma. Niin on. Sieltä se näkyy tulee. Kato, se on minne. Vähän askel painaa, tää nyt valvoo koko yö. No. Kato, miten on maha pystyssä, jääkaappi taas tyhjä. Varmaan lähetään kauppa. Kauppa? Kalja ja makkara on saatava. Hinta on niin hyvä. Kyllä tällä muodolla ei paljon enää pitäisi vetää mitään. Ei. No. Katella. Laikka neekerisuukkoi. Tässä oli herralle niitä neekeripusuja. Ei hän ole mikään herra. Hän on Elvis. Anteeksi.
Toisaalta vanhan etelävaltiolaisen taidan ottaakin vaan makkaraa ja tän muijan lähdeks matkaa. Googi googi. Are you lonesome tonight? Ha! Ei Elvis, tässä olisi tää makkara. Ehkä muistat jo sen päivän onnellisen, jolloin kanssani laulaa sä sain. No joo, sieltä vaan lähiövalinnasta nainen mukaan. Väistin valintaa täällä. Puttepostuinkin vain. Erikon tarjous, väistin valintaa. Kauanko on tätä meininkiä vielä jatkuu? En tiedä. Tää seitsemäs nainen tällä viikolla. Niin. Valvottaa meitä ulkona kaiket yöt. Se on hirveetä puhinaa kuuluu sisällä. Eikä se muuten on Elvis. Se on se maineensa vera. Elvistä Elvis. Siitä on tänään 2 viikkoa aikaa. Sanoisiks sä jotain tästä makkarasta, että tässä ei oo rasvaa lainkaan? Niin siinä on. Se on jenkeistä tuotu. Se on sikaa. Jaa. No hyvä, et on rasvaa, koska mä pidän rasvasta jotenkin. Ja siasta mä pidän ja sitten on sipulimakkaraa mä pidän sipulistakin. Peräs tosta tulee tällä maistajaseks, niin sunkin henkes haisee kuin Eurajoki sen jälkeen. Mahtavaa makkaraa. Mikä luokka tää oli? B-klass. Joo. Nyt voitais lähteä kuule Reislantiin, pitää oikein mahtavat makkaranvetelypileet, jooko? Sua kaipaan mennyt, sua rakastan nyt. Ootko niin yksin kuin minäkin? Täällä liekö sähkövaloa, Toivonen, Rutanen, Belgia, Antwerpen ja nyt on tavattu viime aikoina liikenteessä, ilmaliikenteessä, neuvostoliittolaisia lentokoneita ilman ohjaajia. Hyvät suomalaiset, jos olette lähdössä kesän mökille kalastamaan, niin ottakaa kypärät mukaan, ettei teidän perhettänne kohtaa vain yllättävä tapaturma. Ja hyvää kesää täältä Belgiasta. Sisään. Tästä varovasti verran. Tästä päivää. Päivää. Päivä. Kysyisimme, että saako teiltä lainaa, jos on menossa ostamaan pimeältä pullaan? Totta, Mooses. Kyllähän pankkimme auttaa alkoholisteja ja perjantai-pullon ostajia. Itsekin olen tässä juuri perjantai-iltaa lähdössä viettämään ja lainan myönnämme, jos nimen saamme tuohon. Ja tästä saatte jo perjantai-tärpätit mukaan paanalle. Nimi alle ja perjantai-iltaa viettämään. Ja seuraavana sarjassamme epäreilua urheilua näemme, saako pieni hintti taas turpaa. Sarjassamme turhia uutisia. Paavo Väyrynen on virallisesti julistautunut juntiksi. Eihän se ole mikään uutinen. Kaikkihan sen tietävät, että Paavo Väyrynen on junttien juntti. Ja Jumalasta seuraava, ellei vallan itse Jumala. Ja lisää turhia uutisia. Poliisiylijohtaja Urponen on sanonut, ettei hänellä ole mitään sanottavaa. Eihän se ole mikään uutinen. Eihän hänellä ollut mitään sanottavaa 2 vuoteen.
Ja sitten haluaisin lähettää vielä terveisiä kaikille tukkuliikkeiden johtoporsaille ja hallituksille. Vetäkää, kuulkaa, se päähänne ja toivottavasti tukehdutte siihen ylihinnoitettuun pullaanne ja hukutte siihen liian kalliiseen maitoon. Ja jotta kaikki rosvot tulisi mainituksi, lähetämme vielä terveisiä gründereille ja rakennusliikkeille. Toivottavasti teidän liian kalliit asuntonne romahtavat teidän niskaanne. Nähkää pahoja unia. Minä olen poliisiylijohtaja Mulli Turpanen ja tulinpa vaan sanomaan, että minä olen maailman tyymin mies. Ja nyt on viemäri tyhjennetty ja ohjelma tulostettu tältä iltaa. Lopuksi rauhoitumme kuitenkin Deep Purplin Speech Kingillä. Kiitos seurasta ja hyvää yötä. Kiinan lauhaalla nostava hallitus vetoaa kaikkiin Viemäli-TVn katselijoihin, joilla on videottu. Lähettäkää meille kaikki materiaali Kiinan viimeaikaisista väitetyistä levottomuuksista, että saamme kapinalliset kiinni. Emme tee heille mitään pahaa, kohtelemme heitä lempeästi. Lyvistelemme palikeltaa panssalivaululla kapinallisten läkäisten luumiitten yli. Ja sen jälkeen tallioimme heille helkullisia kevätlullia. Nihau! Henkilökohtaisesti minä pelkelen vihaa kevätlullia. Nihau! Tiedätkö se hieno rouva, missä ne ovat, et nunnuka nunnu pellet? Mä etsithän niitä. Vai lili kaiken mä raa. Pojat, autatko lähetä? Ne ovat kovasti kuumia nämä teukot. Tulsa paikka läkkiin. Ei saa tulla mukaan, ei saa tulla mukaan. Mä tulen mukaan.